Miten sopivat yhteen rauhanruhtinas Jeesus ja kiivas militantti? Jeesus opetti kuulijoitaan kääntämään toisen poskensa ja rukoilemaan vainojiensa puolesta. Miten hänen oppilaissaan oli kuitenkin myös militantteja, kuten Simon Kananeus, jonka kreikkalainen nimi on Simon Selotes, kiivailija. Simon oli siis taustaltaan kiihkeä juutalainen vapaustaistelija – ja roomalaisten näkökulmasta terroristi. Jeesus ei kuitenkaan rohkaise Simonia tai muitakaan oppilaistaan jatkamaan aseellisen vastarinnan tiellä, vaan auttaa heidät vihasta vapauteen. Taistelu edellyttää aina viholliskuvia, todellisia tai keksittyjä. Jatkuvassa taistelutilanteessa eläminen on yksi sisäisen orjuuden muoto. Simon Kiivailijan nimi Jeesuksen oppilasjoukossa todistaa siitä, että Kristuksen armon nöyrä sanoma on sotahuutoa vahvempi voima.